Siirrytäänkin kohta tuonne 100 vuoden taakse. Siirrytään savutuppaan. Nyt on kylmä talvi. Sinne on luminen matka, niin voisitte tuosta ottaa itsellenne kaulahuivit. Näin. Näin. Ja sitten tuosta tuohon hartian päälle. Tervetuloa tänne minun savutuppaani. Ja ennen vanhaa, yli 100 vuotta sitten, hyvin monet ihmiset täällä Savon seudulla asuvat tämmöisessä savutuvassa. Ja nytpä minä kerron teille yhdestä joulusta silloin 100 vuotta sitten, että miten se joulu sujuukaan siellä savutuvassa. Lahjat täytyy saada valmiiksi, joten savutuvan tyttö Liisa oli valmistanut kaulaliinat itse keritystä villasta. Mä voisin antaa teille vähän sitä villaa, että minkä näköistä semmoinen lampaan villa oikein on. Täällä on vähän nuuskutellakin, että mille se tuoksuu se lampaan villa. Myös savutupa siivottiin jouluksi. Hirret hinkattiin puhtaiksi ja lattia lakaistiin. Aattoaamuna. Matti ja Liisa heräs innossa. Olihan joulu ja päästäisiin joulusaunaan. Saunassa oli mukavaa, eikä saunatonttuakaan unohdettu, vaan sillekin heitettiin lopuksi kovat löylyt. Näitä tonttuja. Niitä olikin paljon. Ei niitä ollut pelkästään saunassa, vaan oli riihitonttua ja tallitonttua ja navettatonttua ja aittatonttua ja oli kotitonttukin. Tupa oli joulukunnossa Liisan tullessa saunasta. Päreet toivat kynttilöiden kanssa valoa tupaan ja päästäisiin syömään jouluateriaa. Tosi hyvänmakuinen puuro. Saatte tekin maistella vähän sitä joulupuuroa. No, sitten kun oltiin syöty, oli aika vaihtaa niitä lahjoja. Tänä jouluna Matti ja Liisa saivat lahjaksi isän tekemät puuhevoset. Jouluna leikittiin myös leikkejä, joista yksi oli sormikoukku. Osaatteko leikkiä sormikoukkua? Etusormikoukkuun. Sitten otat kaverin vieressä istuva etusormasta kiinni ja vedät. Nukkumaan mentiin aikaisin, jotta jaksettiin aamulla lähteä joulukirkkoon. Matti ja Liisa pääsi ihan ensimmäistä kertaa mukaan. Isä oli tuonut lampaan taljoja valmiiksi sisälle lämpimään, että niihin olisi hyvä kietoutua siellä reessä ja katsoa samalla revon tulia ja kuunnella. Monet perinteet ovat säilyneet tähän päivään saakka. Savutuvan opastuksen tunnelmissa voi muistella vanhan ajan joulun perinteitä ja virittäytyä joulun aikaan.